Sain kuulla, että tuli iso paketti, joten minun kaverini pyysi heille, joten minä menen nyt heille. Avataanpas ovi. Nyt se aukes. Täällä on ystävien merkkejä, mutta yksi mun toinen kaveri pyysi tänne, koska hän on Twilightin ystävä. Kaveri, apuri tai jotain, odotetaan hissiä. Nyt se tulee. Mennään sinne. Tulin jo. Hyvä kun tulit. Tuli tosi iso paketti tänne. Mennään avaa se alakertaan. Joo. Oho. Mennäänkö? Mennään. Elikkäs tää on Elikpari. Tällainen yllätys. Täällä on tämmöisiä tekstejä. Sieltä voi tulla mittatariksi. Avataan. Elikkä mä avaan tässä nyt sen. Ja katsotaan mitä sitten sieltä tulee. No niin. Luotetaan. Sieltä tuli tällainen. Siisti. Saa sitten jotain lappua. Sitten. Oh my god. Mulla ei ollut tällaista. Oh my god. Sen nimi on tossa. Mä en osaa sanoa sitä. She helps French blöydätä. Tässä lukee tällaista. Joo. Elikkä voin näyttää vähän tarkemmin. Eli mulla tuli tällainen. Tää on ihana. Tää on ihana. Tuossa näkyy siitä vielä tarkemmin. Tuollaista. Mä voisin vaihtaa kameran valoa. Ottakaa hetki. Noin. Nyt on parempi. Elikkä tämmönen. Ihana kiva juttu. Tää on mun ehkä lemppari tällainen pikkuponeista. Mut tääkin on ihan. Joo. Tästä tulee ehkä mun maskotti. Ehkä. Tää on niin ihanaa. Mut niin. Kiitti kun katsoit. No. Kiitti kun katsoit. Me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka! My little pony, my little pony.